Arvoisa yleisö, käykö teille usein näin? Hops! Vieraita olisi tulossa ja viinakset kaatuvat pitkin pöytiä. Paniikki alkaa nousta, koska tavallisella vessapaperilla ei pysty pyyhkimään, kun viinat menevät pitkin lattioita. Eipä huolia. Ratkaisu on Lutkaks. Uusi supertehoimuri kaikille alkoholipitoisille juomille. Lutkaks. Aivan uskomaton imuteho. Lutkaks. Todellakin imee eikä puhalla. Lutkaks. Se ryystää jopa juomattomatkin alkoholijuomat. Lutkaks. Älä tilaa yhtä, älä tilaa kahta. Tilaa 3. Naapurille, mummolle, vaarille, kelle haluatte. Lutkaks. Imee jopa kiisselit tontilta. Lutkaks. Nyt on olemassa oma festariversio Lutkaksista. Lutkaks. Tämä Lutkaks taittuu pieneen kasaan. Lutkaks. Nyt Lutkaks kaikista jälleenmyyjille. Ei myydä. Lutkaks. Imee eikä puhalla.